Remo täällä, ja tämä on haastesarjassa osa 25. Neljännes sateo täynnä, ja tässä videossa vastassa Mirkku Possu. Siinä on huuttistätsit, ei paljon pelejä vielä. Joukkueesta löytyy kuitenkin jo näitä nopeita hirmuja, et ihan perus. Ja materiaalis loppuu. Pitemmälle mentäis kuitenkin vähän pelejä alle, niin ymmärrettävää. Sieltä tulee St. Louis, niin silloin oli nää St. Louisin pelat. Oho, onpas punainen paita, no kai mä nyt selviin kontrastista. Tyler Bozak. No kai nyt ykkös sentterinen johtaa tietysti pistetilastoa. No eihän noita voi sekoittaa mitenkään, kun noilla on noin retropaita, mitkä on hienot. Ne oli mun top 20 pelipaita listi. Ui, kun mikä hehtaarikanuna. Tuosta tulee varmaan Kessler ja Tappelu tulossa. Että tappelu. En mä osaa tapella. Mä vaan runkutan näitä nappeita. En mä nyt tommosta voi tuulettaa. En mä osaa oikeesti yhtään mitään tossa. Väri. Pääsee. 1-0, tai se on väri. Jyräys taustalla. Sitten syöttö eteenpäin. Äijä yrittää pujotella, ei onnistu. Jones laidan tuntuvassa menettää kiekon Oshille, joka nousee keskialueelta hyökkäysalueelle. Sieltä on Brendan Dillon, Osh heittää vaan kiekkoa päätyyn. Siellä on ensimmäisenä Quincy. Quincy menettää kiekon, sinne rynnii Grabner, mutta Quincy vain rynnii itse sieltä, kun on Teal äijä, niin kuin Bacon Country sanoo. Sitten Justin Schultz jyräyttää vastustajan pelaajan äijän siitä. Goligoski. Ohjaan vähän takkuille jälleen kerran, kun sieltä tullaan sitten Seminin vasemmalta laidalta. Voimin ylös, äijä tulee täysillä päälle, ei auta mitään kuin Franson. Hienosti karvaa kiekon pois. Ja vastahyökkäykseen välittömästi. Polkee täysillä läpi, ranne laukaus. Hyvä kuti tulee sieltä kohti Lindbäckiä. Schultz, tilppolailla ylös, nousee siitä sitten keskelle ylös suoraan ja hakeeko sitä vetopaikkaa? Aha, alkoi nyt ristimerta anna imitaatio. 2-0 helmi. Auki se paikka siihen ihan mukavasti. Huh, tos kuluu energiaa tuossa Mertaranta-imitaatiossa. Toivottavasti jotkut teistä tykkää. Gabori Böcker, tolppa. Sitten alkaa nousee Vermette sieltä laidan. Annetaan äijälle tilaa, katsotaan mitä se tekee. Hakee sen vetopaikka, ei tule se jäähyy tosta. Ei tosta voinut vetää. Ui, kuka siellä on maalissa? Ui, mennäs tuolla kusisen maali ikinä. Pääseekö iholle? Kamaleeri, Kessler. Tolpaa. Vanhanaikaisuus. Op. Jahas, täysillä läpi sitten vaan. 3-0. Jahas. Kuvittelin, että huonossa asennossa se olisi ollut jo alun perin, ettei se olisi saanut vedettyä sit mitään, mutta kai se nyt se helmi sai sitten vedettyä. Oli kyllä taas vähän kusista meininkiä taas vaihteessa. Yritin Seminille vetää forehand backhandia. 2-0 lähtiä. Ei onnistunut. En mä oo niin hyvä kuitenkaan. Siis oikeesti tätä kusisuuden määrää näissä läpiajoissa. Aina siellä on näköjään joku toinen äijä takana, kun tökkää se sisään siitä. Ei parannettavaa jostain syystä, en ymmärrä. Oho. No, hyökkäys on aika niin, no. On tää aja lähellä kuitenkin siinä suhteessa, että se on vaan ok, ei mitään. Huhhuh, Kessler. Nyt kyllä ei tommosia nyt saa tehdä. Vermetti pääsee siihen. Pääsee. Mintpäk vaan ottaa koko ajan. Oho, Semin läpi. Oli mun taas pakko vetää ne perusveivit siihen. Koitin semmoista vähän laiskempaa versiota, mutta meni se kuitenkin.
Että se saa oikeesti vetää noita. Tää nyt on ihan kauheeta. Se saa mut. Oo. Mut atlaat tää kyllä ainakin osaa. Siis mä vaan jaksan vetää näitä perusteiviä näillä raiteilla. Siis mä vaan... Et oo tosissaan, Scrapner. Siellä on joku holtti maalis. Holtti siis kusi tän pelin sille siis ihan täysin. Siis ihan täysin. Hoho. Älä nyt, älä anna mulle näitä paikkoja. Ei, ei. No, joka tapauksessa niin tää peli oli nyt tässä. Taklaukset aika tasa. Joo. Ei sitä se enempää. Kyllä sä yritit. Yritit kaikessa. Olit vastus, joo. Tää nyt ehkä sitten täältä erää. Tää oli siis osa 25, kyllä. Että kiitos näkemiin. Ja tää oli siis haasteosa 25, joo. Okei, eli näkemiin. Moikka.